Taloyhtiöllä on velvollisuus tiedottaa asukkaita keinoista, joilla onnettomuuksia ja tulipaloja voidaan estää. Tulipalojen ja tuhopolttojen välttämiseksi helposti syttyvä materiaali on siivottava pois ullakolta. Myös rakennuksen uloskäytävät ja kulkureitit on pidettävä siistinä. Porrashuoneessa ei saa säilyttää tavaraa. Jos portaikossa on savua, on pysyteltävä omassa huoneistossa. Asukkaiden tulee tuntea vähintään 2 poistumisreittiä ulos rakennuksesta. Taloyhtiön kannattaa osallistua omaan paloharjoitukseen sivulla www.paloturvallisuusviikko.fi. Sivulta voi helposti tarkistaa, ovatko omat turvallisuusasiat kunnossa. Taloyhtiön asukkaille suositellaan Kipinä-sovelluksen asentamista puhelimeen. Kipinän avulla voi tehdä oman paloharjoituksen kotona ja testata palovarottimen. Joo, se on hyviä palkintoja. Tee oma paloharjoitus nyt!